Tällä videolla käydään läpi, mistä löytyvät yrityksen perusasetukset, jotka on hyvä käydä alussa läpi, kun käyttö aloitetaan. Yrityksen perusasetukset ja tiedot löytyvät yrityksen nimen alta aukeavasta vetovalikosta. Avaa täältä yrityksen perustiedot ja asetukset. Ensimmäisenä valikosta löytyvät yrityksen perustiedot. Nämä tiedot on lisätty yrityksen avaamisen yhteydessä. Tänne voit kuitenkin lisätä esimerkiksi puhelinnumeron tai yhteyshenkilön sähköpostiosoitteen sekä esimerkiksi kotisivut. Yrityksen perustiedot tulevat näkyviin esimerkiksi myyntilaskulomakkeelle. Lisäksi yrityksen perustiedoista voit ottaa kantaa yrityksen kassa-alennustoleranssiin sekä suorituksien pyöristystoleranssiin. Mikäli teet muutoksia, muista tallentaa tiedot aina vihreästä päivitä painikkeesta. Seuraavaksi listaukselta löytyvät yrityksen pankkitilit. Tänne tulee lisätä kaikki yrityksen pankkitilit, jotka halutaan aktiiviseksi NetVisoriin. Pääset lisäämään uuden pankkitilin linkistä Uusi pankkitili. Lisää ensimmäiseksi pankin nimi, tämän jälkeen tilinumero ja SWIFT-koodi haetaan tilin mukaan automaattisesti. Tämän jälkeen voit ottaa kantaa pankkitilin kirjanpidon tiliin, ja tee valinta, haluatko näkyykö kyseinen pankkitili laskulomakkeella. Mikäli tilin käyttö loppuu NetVisorissa, pystytään pankkitilin takaa sulkemaan kaikki kohdistuva liikenne kyseiseen pankkitiliin. Kun maksuliikennesopimus on voimassa, päivittyy pankkitilin saldo aina tiliotteelta automaattisesti. Kun pankkitilit on lisätty yrityksen pankkitilit välilehdelle, tulee seuraavaksi jokaisesta pankkitilistä tehdä oma maksuliikennesopimus pankin kanssa. Valikosta maksuliikennesopimus aukeaa NetVisorin ohjesivut, josta löytyvät valmiit maksuliikennesopimuspohjat jokaiselle pankille. Maksuliikennesopimuksien sisällöstä ja täyttämisestä löytyy meiltä oma ohjevideo. Seuraavaksi listaukselta voidaan lisätä yritykselle logo. Logo tulee olla kuvatiedostona ja tämä tulee näkyviin esimerkiksi myyntilasku lomakkeelle sekä tilauksiin ja tarjouksiin. Logoa voidaan käyttää myös tilinpäätöksellä. Tämän jälkeen tulee täyttää omaverotiedot. Eli täydä tänne verotoimistosi tiedot ja näitä käytetään, kun teet verotoimistolle verotilisiirtoja. Lisää tänne nimi, tilinumero sekä viite, jolla maksut maksetaan. Tämän jälkeen tarkistetaan, että yrityksellä on varmenne käytössä. Tarkista tästä linkistä pääset tarkistamaan, onko yrityksen varmenne otettu käyttöön. Mikäli varmenne ei ole käytössä, avaa ohje varmenne lakisääteisten ilmoitusten lähettämiseen olevasta linkistä. NetVisorissa varmenne voidaan ottaa käyttöön joko järjestelmäkohtaisesti tai tilitoistokohtaisesti. Näistä molemmista löytyy ohjeet ohjesivun linkistä. Seuraavaksi listaukselta löytyy yrityksen laskutusosoitteet. Kun yrityksen Maventa-tilin avaus on suoritettu loppuun, päivittyvät verkkolaskuosoitteet ja skannauspalvelun osoitetiedot laskutusosoitteet välilehdelle. Kun tiedot ovat päivittyneet, pääset tulostamaan tiedotteen laskutusosoitteista tai tarvittaessa lähettämään tiedotteen toimittajan rekisterissä oleville toimittajille. NetVisor-palvelun laskutus välilehdeltä sinun tulee käydä asettamassa, mihin osoitteeseen haluat, että Visma Solution laskuttaa teitä. Tämän jälkeen tulee vielä listauksella muita
muita lisäasetuksia. Pääset esimerkiksi lisäämään aputoiminimiä. Pääset lisäämään uusia aputoiminimiä uusi aputoiminimi valikon alta. Aputoiminimelle pakolliset tiedot ovat nimi, kotipaikka, katuosoite, postinumero sekä postitoimipaikka. Lisäksi voit valita, mikäli halutaan käyttää aputoiminimellä omaa pankkitiliä tai omaa laskunumerosarjaa. Lisäasetuksien kautta pääset myös lisäämään lisätietokenttiä, toimipaikkatietoja ja ottamaan kantaa tulostuspalvelun oletusasetuksiin. Listauksen alareunasta löytyvät myös ohjelmistorajapinnan käyttöoikeudet sekä tunnukset. Asetuksien lopusta löytyvät myös tietojen tuonnin valikot, josta pääset suoraan tuomaan Excel-lomakkeella NetVisoriin esimerkiksi tuote- ja asiakastietoja. Viimeisenä valikkona löytyy aineistokopiopalvelut.